Rakas taivaallinen Isämme, käännymme tänä iltahetkenä sinun puoleesi, kallis vapahtaja. Kiitos siitä, Jeesus, mitä olet tehnyt minun ja meidän edestämme Golgatan ristillä. Kun sinä verelläsi sovitit syntivelkamme ja avasit taivaan kodin tuhlaaja tyttärille ja tuhlaaja pojille. Ja sinä sama muuttumaton rakkauden Jumala olet meidän kanssamme tässä iltahetkessä. Ja me odotamme sinun ilmestymistä meidän tarpeissamme. Ja kiitos siitä, että sinä olet rikas antaja. Kiitos, että sinun sanasi on meidän keskellämme. Ja Herra, siunaa sinun sanasi. Auta minua sinun palvelijasi Jeesus julistamaan tätä sinun totuuden sanasi hyvässä hengessä ja totuudessa. Ja kiitos siitä, että tämä ilta ei ole turhaa, kun sinä olet meidän kanssamme nimessäsi. Aamen. Mitä Johannes Kastaja näkee Jeesuksessa? Mitä me näemme Jeesuksessa? Onko se joku kaukainen vaan tuolla? Joo, no se on se Jeesus, joo, no onhan minä kuullut ja näin pois. Mitähän mahtanee Johannes Kastaja nähdä? Hänelle ilmoitetaan. Ja meille on ilmoitettu, tänäkin iltana veljet ovat laulaneet. Onko se iskostunut meidän tänne järjen päätelmiin, vai onko se tullut sydämen valtiaksi? Onko se usko tämän sydänperäistä, vai onko se järjen päätelmiä? Täällä Johanneksen evankeliumissa ensimmäisessä luvussa ja sieltä jakeesta 29 eteenpäin, minun vapahtiani nimessä. Seuraavana päivänä hän näki Jeesuksen tulevan luokse ja sanoi: katsokaa Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Hän on se, josta sanoin, minun jälkeeni tulee mies, joka on ollut edelläni, sillä hän on ollut ennen minua. Minä en tuntenut häntä, mutta sitä varten, että Israel tulisi tuntemaan hänet, minä olen tullut kastamaan vedellä. Johannes todisti, minä näin, kuinka henki tuli alas taivaasta, kun kyykkynen jäi hänen päälleen. Minä en tuntenut häntä, mutta hän, joka lähetti mut kastamaan vedellä, sanoi minulle: hän, jonka päälle näet hengen laskeutuvan ja jäävän, kastaa pyhällä hengellä. Minä olen nähnyt sen ja olen todistanut, että tämä on Jumalan poika. Halleluja! Nyt uskovi olisi aika herätä näkemään, kuka Jeesus on. Kuka hän todellisuudessa on? Hän on maailman vapahtaja. Halleluja. Katsokaa, te maailman ihmiset, katsokaa. Mennäänkö toi torille huomenna huutamaan? Fonise, vemme häirino. Se on Vilfrensadei. Miksikä tänä päivänä, sinä sisarinen ja veljeni, koet näivetystautia? Se on vähän niin kuin keripukki. Se tulee salaa kavalasti ja on vitamiinin puutetta ja on raudan puutetta ja on hivenaine puutetta, niin kuin joskus pula-aikana, kun vanhaa kengänpohjaa melkein järsittiin ja pettua syötiin. Kun meillä on tarjolla rukista leipää, Jumalan sanaa, missä on voimaa. Sitä voi rauhassa vähän niin kuin isommankin palan kerralla, kuulkaas, ja purastaa ja mieleskellä ja mutustella.
ja sen sanassa siinä on elämä. Lähtehän ne näivetystaurikko seurustelemme Jeesuksen kanssa. Katsoa Jeesuksen, Jumalan uhrilammas, karitsa. Hän tuli rakkaudesta sinun ja minuun. Sinä, joka syntinen ihminen, joka olet synnin siteissä ja kahleissa ja matkalla kohden iänkaikkista helvettiä, kadotusta. Ja siellä on kuule paha olla Raamatun mukaan. Siellä on itkuja, hammasten kiristys. Ja kuule, että karkki kulluu äkkiä loppuun. Tämä on näitä minun kommenttejani, mutta se on totta. Siellä ei ole hyvä olla ja sinne mennään vaan. Jos emme katso Jeesukseen, jos emme me käänny hänen puoleen, jolla on kaikki valta. Johannekselle ilmoittaa Jumalan henki, kuka Jeesus on, kun hän tulee Jordanille. Tänä päivänä on kaikenlaisia harhaoppeja, erilaisia uskonnon uskooppeja. Joo, mutta eikö se ole oikea, eikö se tämä ole oikea? Pane koettele, mikä on oikea oppi. Niin. Onko se Ahtiveden Jumala sua auttanut tai Tapio Metsän Jumala auttanut, kun olet siellä halannut kelohonkaa tai mäntyä? Onko virrannut voima sieltä, että olet vapautunut synnin kahleista? Vai samanlaisena synnin junttina olet lähtenyt sieltä petäjän juurelta? Ja moni on petäjä oksahan päättänyt päivänsä. Ei ole tullutkaan uutta elämää sieltä. Tiedättekö, siellä Taimaassa on se Buddha Jumala? Ja mikä nyt sanotaan, miksi me sanotaan? He uskovat siihen. Tiedättekö, mitä Buddha itse oli sanonut elämänsä aikana? Hän oli prinssi. Noin 2000 vuotta ennen Jeesuksen syntymää hän eli maan päällä. Ja hän oli sellainen mietiskelijä ja teki hyvää ja auttoi ihmisiä. Ja tällä tavalla kertoo perinneistarina siitä, ja tämä on totta. Mä sain kuulla sen tuolla. Ja hän sanoi itse, että älkää minua kunnioittako, älkää minua uskoko, vaan uskokaa hänen, joka tulee minun jälkeen, niin oliko hän sanonut pari tuhatta vuotta, vaan mitä noin määrin. Joka tulee minun jälkeen, joka on haavoitettu, jolla on arvet käsissä, naulan jäljet, uskokaa häneen. Ja kunnioittakaa häntä. Hän oli tarkoittanut silloin jo Jeesusta. Mutta kun ihminen tekee Jumalan jostakin aiheesta ja uskon opiin, sillä annetaan nimi ja sitä pokkuroijaa sitten. Niin. Kyllä täällä on seita, Lapissa on seita ja niin poispäin. No mitä ne auttaa meitä? Vaikka kuinka pokkuroitaisi niitä, eihän kivijumalat meitä voi auttaa. Mutta tämä Jeesus, josta meidän Johanneksemme sanoo, ja nämä veljet niin ihanasti laulaa. Niin. Näissä lauluissakin on jo elämän sykettä. Eikö näin? Ei millään pahalla, mutta kyllä niissä maailmankin laulussa hyviä sanoja ja näin pois. Mutta, ja totuudenkin sanoja, että järjen veit ja minusta orjan teit. Kaunis tanko. Kaunis tango, mutta tottahan se on, että kyllä siitä järki lähtee, orja tehdään, kuule synti on semmonen, joka kuule kaiken vie. Joo, varas on tullut varastamaan, tuhoamaan ja tappamaan. Mutta tämä Jeesus haluaa aina auttaa meitä. Aina hän haluaa auttaa. Viime pyhänä me oli ihana hetki taas meidän kotona, kun oli pölsäjuhlat. Taas pitää ostaa vielä Suomeen pölsää täältä. Tanska pölsää, kun sitä ei sieltä saa. Niin. Sitten oli rukousilta meillä siinä yhteinen ja sitten siinä eräs meidän sisar, uskovainen sisar, hän on asunut hänen miehensä kanssa, hän ovat asuneet täällä Ruotsissa aikana, Unto Harri ja Martta, Göteborgissa ja näin poispäin. Meidän laulun sanottaja, joka on meidän viimeisellä laululla, Göteborgin veli, Mourinjärven Urpo, on tullut heidän kokouksiin Göteborgissa uskoon, katulähdessä kokouksessa. Martta sanoi, että hän on kärsinyt kovasta päänsärystä 4 viikkoa.
Ei ole aspiriinta ottanut oikein mikään. Itse pyytäisi, että rukoilkaa hänen puolestaan. Siellä meidän kotona. No ainahan me olemme valmiita rukoilemaan. Ennen tänne lähtö toissapäivänä, oliko he osoi ovikelloa ja menee avaamaan, niin Martta on niin iloisena siinä miehensä kanssa oven raossa ja sanoi, että me tulimme vaan tuomaan kiitos aiheen. Martta sanoi, että ei ole sen jälkeen päätä särkenyt. Niin. Ajatelkaas, mitä tuolla Taimassa tapahtuu. Herran kunniaksi. Ei siksi, että me oltiin siellä. Mulla on tekstiviesti täällä vieläkin puhelimessa, että uskon, niin voitte tarkistaa. Se oli vuosi sitten, kun tämän Arin kanssa oli, Muotila Arin kanssa siellä. Muistan sen tilaisen, niin sillä kotikirkossa oli mies, jolla oli toinen silmä täysin sokeuttunut. Niin. Ja hän oli sitten sanonut, että oli jutellut, että rukkoille tähän. Se, joka Jumala voisi auttaa häntä, hän ei ollut mikään Jeesuksen omaakaan edes. Mä olin laskenut käteeni vaan tämmöisen vajavaisen lihakeni, kun mullakin on. Hän todella mitään tee, mutta ennen teki pahoja. Hän silmänsä päälle näin ja sanonut, että kuule, minkälaista tekstiä sä haluat lukkeen? Eikö hölmö kysymys? Niinkö minä sen päättäisin? Olin sanonut, että Martille, että minkälaista tekstiä sä haluat lukkea. Ja toinen on silmältä sokkeen. No normaalia. Mä sitä lue sitten. Arvakkaa lukiko hän nyt, kun mentiin sinne. Hän oli taas siellä kotikirkossa. Eläkeläinen suomalainen. Molemmina silminä näkee. Ja kiitteli Jeesusta. Sanoi, että Jokke sitten käy meidät Hilton-hotelliin syömään hienoon ravintolaan sinne, kun ei tarjosi meille ruuat. Sano, että hän on niin paljon jokin saanut sinun kautta Jumalalta. Nyt minä lähden seuraamaan Jeesusta. Ja kuule, Jordanille kastele ja sinä kastat syksyllä sitten ja veljet laulaa siihen. Niin. Eikö se ole valtavaa? Mies löysi Jeesuksen tai Jeesus löysi hänet. Ja paljon muuta, mitä siellä tapahtuu. Ja kaikkialla, missä tuolla olen viime vuosina kiertänyt joko veljen tai yksin, kuule. Jeesus on muuttumaton. Hän on sama Jeesus kuin silloin, kun hän tulee Jordanille. Johannes näkee ja tietää, kuka hän on. Tänä päivänä uskovilta kysyy, niin voi melkein olla, kun se joku maatalon isäntä. Tassuuko se Jeesus täällä? No ei tälle kylällä ottanut sen nimistä vielä muuttaa, vai miten se olisi, että ei hän ainakaan tiedä, vai ei. Tokkopa täällä meidän kylällä on sen nimistä. Miten se nyt asia on ollut kukaan sitä? Tämä Jeesus, Jumalan karitsa, ottaa pois sinun synnit. Näin on. Hän ottaa pois. Ja paljonko niitä jää jäljelle, kun hän ottaa kaikki pois? Ei mitään. Haluatko kokeilla? Niin kuin sanoin sille yhdellekin, että pane jo Jeesus kokkeen. Pane Jeesus kokkeen, jos uskallat laittaa. Ja kuule, hän oli niin paljon rohkea, että pani kokeille. Ja tiesi, että nyt on Jeesus minut pelastanut. Kun hänelle julistettiin synnit anteeksi. Jumala todistaa hänen kauttansa tänäkin päivänä kaikkialla maailmassa. Kaikkialla maailmassa tapahtuu ihmetekoja, kuulkaa. Niin. Ei kukaan voi estää hänen toimintaansa. Ainoastaan me uskovine voimme asua siinä kuivassa erämaassa, kun emme halua tuntea hänen voimaansa. Eikös hänellä ole pikkusen enemmän voimaa kuin meillä ihmisillä? Kun hän, joka on asettanut radallensa tuon kuun möykynkin tonne, kuule, että pysyppä oikealla ettäisyydellä, että ette tuu yhtään lähemmäs, etkä kauemmas. Taikka auringon tonne. Onko se nyt ihan räjähdyksestä tapahtunut sitten, että ne on etäisyydet oikealla? Uskomaton mies yrittää järjellä päätellä ja järjen valolla tuoda selväksi, että minkälainen tämä elämä täällä on ollut ja miten se tulee tapahtumaan. Joo, kaikki se on saanut alkuräjähdyksestä alun.
kun hän loi kaiken. Teki ihmisen omaksi kuvaksensa. Käypäs kysymässä naapuri-isänne, että kun se sanoo, että apinastahan se kaikki on lähtöisin, mutta eläin tuo mulle sitten valittamaan mustasilmäisenä, se huitaisi vaan ne niin, että voisi sanoa sille, että mitä apinalle kuuluu. Joo, apinahan minun isä on, mutta kun meidät sanoo, että no mitä apinalle kuuluu, niin mitä tulit sanomaan? Se on vähän ristiriitainen homma. Näin. Kaikki, minkä Jumala on luonut, tehnyt, niin se on niin kaunista ja järjestyksessä, ajatelkaa. Onko koskaan ollut mettässä katsonut, miten muurahainen työskentelee siellä? Ne, jos olisi aika kuule mennä sinne. Raamattuhan sanoo kyllä, että menee laiskaan muurahaisen luo ja katso sen menoa ja viisastu. Ne, minkälaiset kompassit sillä on, että se löytää kuulee raahaa sitä paljon isompaa ortta kuulee hirttä sinne. Pesäähän sekö itse ja hakee kuule kaukaa jostakin sieltä ja puulatrasta mistä milloin. Niin kuka ihme silloin kompassit laittanut kaikki ja tekee sen pesänsä just aurinkoa kohden ja näin poispäin. Ne. Taikka kaloillakin omat reittinsä järvessä. Nyt minä sen tiedän. Vaikka mä oon kalamies ollut aina, mutta nyt minä tiedän sen kuule, että miten kalalla on omat reittinsä järvessä. Just tänne lähtöä, niin taas kävin kaverini kanssa verkolla. Meillä on 3 verkkoa siellä Puulavedessä. 120 metriä noin suoraan sinne ulospäin rannasta näin. Ja sitten on siipi tonne noin 60 metriä. Ainoa verkko, joka on pyytänyt meille kuhaa ja kuhaa. Ja aina sitä verkon samasta kohtaa ne suunnilleen tulee joka kerta ne kuhaa. Nyt tuli 6 kuhaa. No toisaa verkoissa niin jänkä koira saattaa olla jotenkin joku pikkuinen. Niin, eli se yksi sama kohta, eli siinä on katsottu valtatie, joka valtakatu, mistä ne uiskentelee. Niin, heillä on omat polkinsa, paloillakin, omat reittinsä, mitä he käyvät. Niin, ei ole mitään sattumia, kuule. Jumala on asettanut kaiken järjestykseen. Mutta tämä Jeesus kuule, joka meni Golgatalle, niin hän tulee pian takaisin. Pelottaako hän? Sähän täytyy olla uskovarmat pelet. Minä oikein innolla odotan sitä, että kun se olisi se viimeinen pasu. Mutta nyt tiedätkö meidän mitä tehdä työtä? Ei Herra laiskoja elätä. Niin. Hänen valtakuntansa työhön nyt panostetaan kaikki. Luvataan rukoilla enemmän tämän paikkakunnan edestä. Tämän seurakunnan edestä. Meidän perheittemme edestä. Rukoilla, tehdä työt, viedä sanomaa ja jouduttaa Herran tuloa. Me voimme kaikki siihen yhtyä. Ja hän antaa siihen voimaa. Onko sulla hätä sukulaisista, naapurista, tuttavista? Jos ei ole, niin pyydetään. Pyydetään sitä Herralta. Minä iloitsin, kun kävin tuossa Kainuun kierros. Mulla on joka talvinen kierros ollut se. Ja aina siellä jotakin tapahtuu sielläkin. Käy tuolla Kainuussa päin, kuulkaa. Niin siellä eräs pieni paikkakunta. Niin siellä on vaan seurakunta lähtenyt kasvamaan. Niin. Siellä ihan Venäjän rajan tuntumassa, kuulkaa, ja pikkunen sali, niillä on semmoinen vanhat maalaistalo, kuule, että niin siellä ne mä 15 vuotta sitten kävi ensimmäinen kerran, että voi Herra armahda näitäkin polosia. Niin, oliko niitä siellä kourallinen 2, kun niitä oli, kuule, ja näytti, että toinen istui tuolla ja toinen istui toisessa nurkassa, ja katsottiin vähän nuin ja nuin vähän toisia, ja että täällä kyllä ei, täällä ei tapaa kyllä. Tässä seurakunnassa on muuta kuin tukkanuotta sillä oloa. Näki niistä ilmeistä heti ja sitten oliko rautakangen nielleitä kuule. Ei inahakkaa, ei hymyä eikä mitään muutakaan ilmeillä. Niin. Minä ajattelin, että no saat nähdä mitä tämänkin seurakunnan tulee käymään. Minä nytkö kävin viimeksi tässä kävin, mä oon pikkuhiljaa seurannut sitä seurakuntaa.
Mä sanoin, että nyt minä iloitsen teidän kanssa. Minä iloitsen teidän kanssanne. Täällä on tapahtunut vuosien aikana ihmeellistä. Tehän olette niin Jumalan rakkautta täynnä ja keskinäistä rakkautta ja aina tulee teidän joukkonne lisää. Ajattele, siihenkin kokoukseen tuli ulkopuolisia ihmisiä. Yhden miehen puolesta saimme taas rukolle ja hän antoi elämän Jeesuksen. Niin. Kun keskinäinen rakkaus löytyy uskoville. Kun keskinäinen rakkaus, joka Kristuksessa on, löytyy ja kilpailuminen jää pois, vaan pidämme toinen toistamme parempana kuin itseämme. Niin ajatelkaa, se taivaallinen siunauksien virta, kun lähtee tulemaan, ja kuule, siinä on sitten niin mukava eläjä olla. Ja kiittää, että Herra, sinunhan tämä seurakunta eikä minun. Ja sinunhan nämä sielut on. Ja siunaa tuota meidän veljemme, joka vastuussa on, että sillä olisi oikein paljon evästä antaa meille näläkäsillä. Ja näin poispäin. Siunataan toinen toisiaan. Jumalan karitsa on meidän keskellämme. Hänen hautansa on tyhjä. Niin. Tiedättekö, minä kuulin ensimmäisen kerran minun yksi lämpipaikoista Tukholmassa puisto oli Klara Syrkkänin puisto siinä asemaa vastapäin. Klara kirkko. Nyt kuulin kuule Suomessa, että siellä on valtava herätys Tukholman Klara kirkossa. Ja veljeni Kalle vahvisti sen. Se oli kuulemma ollut niin tyhjä, ja se oli silloinkin, mä kattelin, kun mitä nyt siinä istuttiin. Ja siihen aikaan, kun mä olin puistokemisti, niin nautiskelin niitä virvoitusaineita, joita normaali ihmiset käyttää autossa ja muissa vehkeissä. Me puistimme itse omia vähän niin kuin sisäisiä suodattamia niillä aineilla. Ei siellä paljon elämää siellä kirkossa, kyllä näyttää olevan, kun turisteja joskus kävi, mitä nyt huomasin vähän noin syrjät. Nythän siellä on kuule narkkoja, tulee uskoon ja huumeiden käyttäjä näitä tulee uskoon. Ja siellä on elämä. Niin Suomessa oli yksi täti ollut, se pastori oli seurakunnan, se luterilaisen kirkon pastori oli ollut käymässä Suomessa. Silloin oli ollut mukana seurakunnan joku sisar, joka oli ennen ollut, kato näitä naisia, jotka hankki elan tuossa kadulla. Ja tämmöinen 60-vuotias uskova sisar, joka tämä saarnaaja oli sieltä kadulta johdattanut Kristuksen tuntemiseen. Ja monia muita. Niin tämä täti oli todistansa, että kun minä tulin sieltä Tukholman kadulta, uskon kun tämä veli meidän kalasti minutkin sieltä ja toi Jeesuksen luokse ja Jeesus minut vapautti. Minä vihasin kaikkia miehiä. Minä vihasin ja minä oikein inhosin niitä miehiä, kun minut jo nuorena silloin väärinkäytettiin. Ja sanoi, että nyt kun minä olin Jeesuksen oma, niin mä haluaisin halata teitä kaikkia miehiä. Ajatelkaa, mitä Jeesus saa aikaa. Niin. Entinen nainen, joka on kadulla hankkinut elantoa ja ollut sellaisessa elämässä huumeiden käyttäjä. Ja kun Jeesus hänet löytää, niin hän haluaisi kaikkia miehiä halata, kun ennen on vihannut. Kuka sen teki? Ja siellä kuulemma minä haluaisinkin käydä kyllä katsomassa Klara kirkossa, että onko siellä elämä, kun Jeesus on tullut sen kirkkoon. Niin. Jeesus aina tuo elämää mukana. Hänhän tuo elämää mukana. Ja jos Jeesus on meissä, niin meissähän pitää olla pikkusen sitä elämää. Eikö näin? Jos hän asuu minussa, niin eihän mä mikään pystyyn kuollut kelo ole. Niin. Ei saisi palata peruutuspeiliin, mutta sen verran sanotteko minä vuonna 78 Tukholman tenun remmistä kuule Jeesus mut töysi sieltä Norra Pantaron puistosta kuulkaa ja tuli sinne helluntain seurakuntaan sitten. Siellähän oli merkillistä elämätä. Niin. Siellä tuli kuule ne vaarit ja mummot kuule halaamaan meitä tenun ukkoja entisiä kuule rikollisia kuin omia poikia. Niin.
Ei siellä katsottu pitkin nokkavartta. Ja sit kun kuule siellä ylistettiin Jeesusta, niin... Ei siellä pastori yksin täällä pöntön takana kiitellyt Jeesusta, vaan kaikki. Kaikki kuule, silloin kaaleita, silloin vaaleita ja silloin kaikkea kuule ja... Oli elämää. Ei mä en tarvitse pumpata, ettekö me tässä aletaan pumppaamaan nyt elämään tähän seurakuntaan. Vaan kun Jeesus tulee keskelle. Kun Jumalan henki saa vallata minut ja sinut, niin emme me katso, että miten se tuarppo laulaa. Niin, taikka Kalevi soittaa. Ei, vaan me katselemme Kristusta. Me katselemme, että kuinka ihana on Jeesus. Kuinka ihana on Herra täytettä meidät tulella. Täytä meidät pyhällä hengellä. Minä sanon sille nukkuva uskovainen, koska olet täyttänyt viimeksi pyhällä hengellä. Jaa, 50 vuotta sitten. Jatka samaa kunta sitten. Älä mulle valita kuivuuttas. Niin. Herra tahtoo täyttää pyhällä hengellä. Mutta kun kuule, me ei haluta. Minkä tähden? Kun se pyhä henki on liikkeelle paneva voima. Niin. Se on liikkeelle. No, ootko sä lukenut Raamattus oikein? Pietari kuule kalastaja. Niin, pelehkää yläsalissa kuule. Vapisee siellä, että kuuntele, että joko tullaan minuakin hakemaan. Ja kuule vaimot ovella siellä vahtina ja ottakaa seinällä siellä piilossa. Pelehkäävät pelekureita. Mä ajattelen, isot miehet pelehkäävät. Tänäpänä seurakunta se pelehkää. Kohta tulee maailman loppu. No, ei ole enää mitään. Hukkuva laiva. Tämä uppoaa. Mitä tapahtuu, kun humaus käy yläsalissa? Vastaus on tähän näivettystautiin. Ei, kaikkialla on täyttykää pyhällä hengellä. Mutta kun se pyhä henki pani sen... Pietari sieltä lähtemään kuule kadulle. Se merkillistä. Ei se jäänyt neuvottelta kuule, miten se Johannes ja se kuule kumppanit, että kuka meistä nyt laulaa ja kuka soittaa. Että tuota, jos minä pitäisin pikkusen puhua ja Johannes pitäisi vähän pitempi. Ja tuota, mikä tämä järjestys olisi, miten me mentään sinne kadulle ja miten me tehdään. Ei ne jäänyt neuvottelun, kun pyhä henki tuli. He lähtevät ulos. Ja mitä kerrottavaa heillä on? Katsokaa Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnit. Se huutaa Johannes jo täällä ei aikaisemmin, mutta Pietari, se tehkää parannus. Ei, tämä Jeesuksen, jonka te ristiin haulitte. Hänet on herätetty kuolleista. Tämä Jeesus on täällä meidän kanssamme tänä iltana. Tämä Jeesus. Kuule, ystävä, meillä on ihanat ajat edessä. Meillä on ihanat ajat edessä. Hallelujaa. Sieluja tulee kuule, kun verkkoa vetää isompia kaloja vaan kuule. Ai se on aina jännää, kun menee avannolle kuule, mitäs kalaa sitä taas tulee. No jänkäkoiria, no niitä syvänmaan veden rikollisia. Ja siikakin saattaa olla, ja tää on siivosyntinen tämä. No. Se kuvaa siivosyntistä. Mä näin unta siivoista, niin jaa tulee näitä, niin näitä siivoisia sisaria ja sitten vähän näitä, sitten joku lohikala. Aha, ja olisikohan jo kohta presidentti tai ministeri. Joo, joku virkamies. Mutta kuule, kun oikein ruma hauki on, niin se on kuule sieltä kuule kakolan ruuna tai kakonna kuule, joka tulee nyt uskoon. Joo, ja sitten se on matikka, niin joo, se on sitten semmoinen selittelijä kuule, että siinä onkin, että mistä päästä otetaan kiinni, kun se luikertelle, että onkohan se nyt Jumala niin ja onkohan tämä nyt totta. Ja se on vähän niin kuin uskovissa lakaa samaa tautia kuin matikassa, että tahtoo luikerella. Niin sitä Jeesuksen valokeilasta pois. Matikkakin haluaa valosta mennä vähän pimeettoon. Minä olen nähnyt sen ja olen todistanut, että tämä on Jumalan poika. Minä olen nähnyt niin monia kertoja sen, että tämä Jeesus
on todellinen Jumalan poika, joka haluaa auttaa sinua ja haluaa auttaa minua. Hän haluaa täyttää pyhällä hengellä ja tulella. Amen. Se veri, joka vuosi Golgatalla, se on lääke tänä päivänä. Meidän puutteeseen, näivetystautimme, vitamiinin puutteeseen sun muuhun. Koska se veri on hinta sinun synneistäsi, ystävä. Niin kuin minun synneistäni, Jeesuksen kallis pyhä veri, joka vuosi Golgatalla, se on voimassa tänäänkin. Ja kun sinun nimessä, Jeesuksen nimessä ja sovintovereissä julistetaan sinulle kaikki sun synnit anteeksi annetuksi, niin kuka sinä oletkaan? Sinä olet taivaan valtakunnan perillinen. Sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Ja sinä tiedät sen, että minä olen Jumalan lapsi. Sen tietää, kuule, kun syntitaakka otetaan pois. Kun hän tekee susta uuden luomuksen. Tänä päivänä uskovatkin tulee herätä ja sanoa, että Herra, tässä minä olen. Anna anteeksi mun laiminlyöntini. Ja nyt, ystävät, muistakaa. Yhteispelinä tämä sujuu, sanoo Niilo Tarvajärvi aikana. Meidän pitää yhteen hilleen puhaltaa uskovina. Herra.